taistelun kuplajan areenalla. Taulun. Ja olemme valmiina aloittamaan lehdistötilaisuudelta. Aloitetaan versiokkoja pelijohtaja Jalikko Mulaisen kanssa. Ei tullut ihan sellainen peli kuin alkuhuumo, niin että tänään myötätuulia nähdään paljon juoksuja. Kolmostilanteet 11-11 tasan ja juoksutkin vieraille yhteiset 6-5. Kommentit tilauttelusta. No kyllä tuli vanhat muistot mieleen. Mä en oikein tiedäkään, että miksi tämä paikka meille on todella hankala ollut aina pelata. Joka kerta niin meidän peli ei oikein lähde käyntiin. Ja sitten toisaalta tuo Kempele pelaa aina parastaan tai sillä tavalla hyvin meitä vastaan, että on myöskin vastustajan hyvyyttä siinä. Se oli tänään just tismalleen taas sellainen, että sisäpeli ei pyörinyt käytännössä ollenkaan, kunnes sitten piti ruveta tuossa toisella jaksolla oikeasti peliä voittamaan. Ja siitä täytyy kyllä hattu nostaa tälle joukkueelle, että tämä on erittäin sitkeä joukkue, joka ei halua hävitä. Ja taas kerran se sitten pystyttiin tällainen tiukka peli vääntämään omaksi eduksi. Kiitos. Jatketaan sitten vieraille ykköspalkittu Niko Korhonen. Tosiaan vähän semmoinen ulkopelijuhla oli ehkä tänään enemmän, niin minkälaisen näkemyksen siellä numerolla 3, kun sisälläkin häärit ja ulkona paljon paloja teit, niin minkälaisen näkemyksen tästä pelistä? No hyvin samalla linjalla kyllä ollaan pelijohtajan kanssa. Että tosi nahu oli kyllä meiltä peliä, varsinkin tuo ensimmäinen jakso, että ei sitä siinä saatu kyllä mitään aikaiseksi. Mutta hienosti kyllä toisella jaksolla, niin kuin ollaan monesti tänäkin vuonna, niin kammettiin vaan itsemme voittoon vielä sieltä ja superissa voittoon. Että hyvä oli kyllä ulkopeli meiltä, että ainut vaan, että milloin tuli se toisen eka jakson ratkaisu sitten. Niin, ja harmittamaan, mutta muuten oli kyllä erittäin hyvä ulkopeli meiltä. Kiitos. Vaihdetaan sitten tuonne kotijoukkueen puolelle pelijohtaja Petri Pulliainen. Piste hyvää ja erittäin pirteä esitys kaikesta huolimatta, ainakin henkilökohtaisesti näin semmoiset näkemykset tuosta. Ehkä vähän sitten sisäpelissä, vaikka vähän pensa loppuun tai muuta tuossa toisen jakson loppupuolelta, mutta mitkä on pelijohtajan näkemykset? No joo, että äärettömän kova vastus oli koko ajan tossa, että näytti tosi sisäpeliä vähän tukkosen, mutta ne teki sieltä hyviä suorituksia koko ajan. Ulkokenttä ei kantanut ilmoitteeksi meille mitään, että se varmaan se oli aika nahusta tuolla sisäpeliin, mutta piste saatiin ekalla jaksolla, tai voitettiin se ekalla jaksolla, toka tiukka vääntö siitä niin, ja superi on sitten siitä, lyötiin sitten Roope löi se 0-1, mutta ei se pystytty vastaamaan tuossa superissa oikein, ei saatu miestä. Ainakaan kolmosena muista saatiinko mä kakkosellekaan. Ei mitään, matka jatkuu sunnuntai-pattioille ja sinne taas täys latinkin päälle. Tätä tää nyt on, että sunnuntaita kohden. Kiitos Anni Määttä, vakuuttavaa sisäpelityöskentelyä ja ulkona pääsit hyvin kiinni kaverin pieniin. Miltä se peli näytti tuossa etukentältä käsiin maailman varmasti? OK peli meillä. Ei tässä mitään enää lisättävä, että pettynyt vähän tuohon omaa ulkopelaamisessa. Eteenpäin. Mitä napataan nyt sitten mukaan, kun lähdetään kohti sitä sunnuntaita? Millä ajatuksilla sinne jos katseita siirretään pattioireissa? En kyllä tiedä, pää vaikka hiljaa. Katsotaan huomioon. Kiitos. Jatketaanpa tästä sitten seuraavilla kerroilla.